hyvää. Sanoisiko huomenta vai iltapäivä? Nyt pitää miettiä. Vai iltapäivää. Hyvää iltapäivää kaikille. Sehän on kello 1 yli. Ja minä vasta keitän aamukahvet. No. Miehän aloin nukkumaan vasta 1:30. Yhden aikaa. Aamukahvet on tippumassa tuolla keittiössä, keittokomerossa. Jaa. Silleen. Oho, anteeksi. Jotain norjalaista ohjelmaa tullua telkkarista. Ei kiinnosta, ei. Ei ne lateella kiinnosta aika paljon. Ihan hyvin ne pojat. Ne lähti jonnekin, minnehän ne lähti ulkomaille kuitenkin. Kahdella autolla. Mitäs meillä sitten tänään tehdä? Minä menisin siivota taas. En eilen jaksanut, enkä toisessa päivänä. Mä nyt siivon. Etän huomasta varten puuten listan. Puuten listan, kun huomenna saan tuon maksusittimuksen kaapissa käyttyy. Minä toivotan kaikille hyvää sunnuntai-iltapäivää, päivää, ja palataan astialle. Moikka!